puhutaan tänään aiheena organisaatioiden jatkuvuuden hallinta ja varautuminen osana kokonaisturvallisuutta ja yhteiskunnan resilienssiä. Ja tietysti monesti jatkuvuussuunnittelu keskittyy oman organisaation toimintaan, mutta nykyisen kaltaisessa hyvin verkottuneessa toimintaympäristössä yritykset, organisaatiot on riippuvaisia yhteistyökumppaneista ja toki kriittistä infrasta ja koko toimitusketjussa olevat häiriöt pitää pystyä huomioimaan. Ja tietysti tämä verkostohuomiointi ja kokonaisuutta katsova jatkuvuuden varmistaminen on osa yhteiskunnan resilienssiä ja sitä kautta voidaan sanoa, että se on osa myös yritysten yhteiskuntavastuuta. Sen tulen semmoisesta yrityksen jatkuvuuskonsultointi, niin kuin Sarja tuossa mainitsi, ja niin tullaan keskitytty ja toimitaan ihan pelkästään yritysten liiketoiminnan jatkuvuussuunnittelun, varautumisen, valmiussuunnittelun, riskienhallinnan. Näiden teemojen ympärillä autetaan meidän asiakasorganisaatioita kehittämään toimintaansa eri tavoin. Ja sitten suunnitelmien tekemistä, kriisitilanneharjoituksia, erilaisia auditointeja, selvityksiä, koulutusta ja niin poispäin. Asiakkaat on sinällään hyvin laajalti eri toimialoilta ja eri puolilta Suomea. Oikeastaan voi sanoa, että kaikkialta Suomesta on meidän asiakkaat ja lähes kaikilta toimialoilta, kun ajatellaan toimialoita, puhutaan sektoreilta, kaikilta sektoreilta löytyy meidän asiakkaita. Eli niin kriittisen infran ja infratoimialaa, ministeriöitä, kuntia, kaupunkeja, valtionvirastoa, mediataloista, kolmesta suurimmasta kaksi meidän asiakasta, valmistavaa teollisuutta, erinäköisiä asiantuntijaorganisaatioita, oppilaitoksia ja yritysten kokokin vaihtelee on näistä Suomen suurimmista ihan semmoisiin, joissa on joitakin kymmeniä henkilöitä, eli skaala on aika suuri. Meistä sinällään tietysti voi jokainen käydä katsomassa tuolta meidän kotisivuilta lisää. Mun omasta taustasta löytyy tarkemmin sitten linkkarista, mutta oikeastaan tämän aamun osalta niin ehkä se, mikä tuossa voi todeta, niin tässä viimeisen 5 vuoden aikana on tosiaan jatkuvuuskonsultoinnissa ollut. Tuossa just tuli erästä tarjousta varten laskettua, niin se on reilu 130 erilaista jatkuvuuteen tai varautumiseen liittyvä toimeksianto, missä on tullut oltu erilaisten asiakkaiden eri toimialojen eri maantieteellinen sijainti. Niissä mukana siinä mielessä on muodostunut tietty kuva, miten suomalaiset yritykset, organisaatiot on varautuneet, ovat suunnitelleet omaa jatkuvuutta ja mitä asioita on huomioitu. Ja tässä tosiaan on tarkoituksena lyhyesti käydä läpi, että miltä se näyttää ja mitä yritykset on huomioinut. Ja sen jälkeen keskustella enemmän siitä, että miten te näette asian tämän kokonaisturvallisuuden kannalta eri osapuolten huomioimisen ja miten itse tähän tämän osa-alueen kehittämiseen niin tulisi toisaalta lähteä tai miten siihen tulisi suhtautua. Taustana vähän ennen kuin noita omia kokemuksia käyn läpi, niin näihin tähän verkostomaisuuteen ja keskinäisen riippuvuuteen, mikä on olemassa, niin siihen on lainsäätäjä ja viranomaisetkin kyllä havahtunut. Tällä hetkellä on useita joko tiettyjen direktiivejä toimeenpanevia lakeja tulossa voimaan tai tiettyjä lakiuudistuksia. Ja niissä kaikissa on nyt otettu tämä
toimitusketju, verkostot, eri toimialojen keskinäinen riippuvuus huomioon ja tuotut sinne velvoittavina asioina. Ja vaikka nämä lait ei koske jokaista, ei ole suoraan velvoita kaikkia organisaatioita, kaikkia yksiköitä, niin näiden vaatimukset alkaa tulla hyvin pitkälle sitten ketjussa, koska laki edellyttää, että huomioidaan omien kumppaneiden toiminta, varmistetaan, että siellä on varautuminen kunnossa, jatkuvuussuunnittelu tehty ja niin edelleen. Eli sillä tavalla niin lakien vaatimukset tulee tässä vähitellen koskemaan kaikkia. Ja yksi tästä lokakuussa voimaan tulevaan on laki kyberriskien hallinnasta, joka toimeenpanee NIS2-direktiivin. Voi monille olla hyvinkin tuttu ja koskee lähes kaikkia toimialoja ja yrityksiä, joiden liikevaihto tai tase oli 10 miljoonaa. Mutta siellä on todettu, vaikka se ollaankin kyberriskien hallinnasta, niin siellä muun muassa on todettu, että toimitusketjujen, tuotteiden, palveluntarjoajan yleinen laatu ja häiriönsietokyky pitää varmistaa. Eli ei siinäkään laissa pelkästään ole kyse kyberistä, vaan kyllä siinä yleisesti edellytetään, että oman kumppanin verkosto häiriönsietokyky ja jatkuvuussuunnittelu varmistetaan. Toinen nyt tässä kuussa voimaan tuleva laki on sitten kriittisen infran suojaamisen ja häiriönsietokyvyn parantaminen, eli CERN-direktiivin toimeenpaneva. Jos tuo kyberriskien hallinnasta oleva laki koskee ehkä pari tuhatta yritystä suoraan ja sitten heidän verkostoaan, niin tämä tietysti koskee vähän harvempaa, että tulee kansallisen riskiarvion jälkeen koskemaan ehkä 100-200 suurinta, merkittävintä, edelleen lähes kaikilla toimialoilla, katsotaan kaikkia toimialoja, mutta sieltä sitten valuu verkostoon. Ja tässäkin laissa on todettu, että on ottava huomioon toimialojen ja toimialojen rajat ylittävät riskit. Samoin se, että missä määrin muut toimialat on riippuvaisia organisaation tuottamista palveluista ja toiminnasta. Kolmas esimerkki on tästä meneillään oleva valmiuslain päivitys, joka sitten päivitetty valmiuslaki aikanaan tulee varmasti voimaan. Ajankohta on vaikeaa sanoa, mutta onko se ensi vuoden loppu vai itse asiassa oliko se vasta sitten ensi vuoden jälkeen, niin siellä kuitenkin selkeästi on toimitettu, että julkisten toimijoiden on kriittisten palveluidensa osalta varmistettava kriittisten palvelun tuotteensa riittävä varautuminen. Ja kaikissa näissä edellytetään tämmöistä all hazards approach riskienhallinta lähestymistä, eli kaikki mahdolliset erityyppiset riskit huomioidaan, oli ne sitten ihmisen aiheuttamia luonnonkatastrofeja, tahallisia, tahattomia. Hyvin laajalti on katsottava ja varauduttava. Eli siinä mielessä se, että verkostoa yhteistyökumppaneiden varautumista ja jatkumista on katsottava, niin se tulee vähältä erinäköisesti olla eri lakien kautta pakolliseksi. Ja muutama huomio, mitä tuossa on tullut näissä meidän hankkeissa tässä vuosien varrella huomattua. Nyt tietysti nämä on yleistyksiä. Osa yrityksistä on tehnyt asiat hyvinkin eri tavoilla. Skaala on hyvin laaja, mutta pienellä yleistyksellä voi todeta, että yrityksillä on käytännössä katse omassa toiminnassa, mikä on ihan ymmärrettävää. Omissa tuotantolaitoksissa, omissa resursseissa. Palvelun toimittajat tai alihankkijat, materiaalien toimittajat tunnetaan, tiedetään, mutta sen oman hankintaketjun häiriönsietokykyä
ja miten siellä on varauduttu erinäköisiin häiriöihin, niin lähtökohtaisesti ei tunneta, ja yleensä siihen ei ole sopimuksellisesti asetettu vaatimuksia. Ja tietysti vielä se, mikä on hyvinkin silmiinpistävää, niin toimitusketjun tarkastellaan oikeastaan vain yksi taso eteenpäin, ei sitä koko ketjua. Ja lähinnä niin sanotusti ylävirtaan, eli mistä ne materiaalit, ketkä toimittaa siinä toimitusketjussa meille asioita. Ei niinkään sitten tarkastella sitä, että miten meidän valmis tuote tai palvelu, kun se pitää saada sinne asiakkaalle, mitä riskejä siihen liittyy, ketkä toimijat siinä on mukana ja miten he ovat sitten oman varautumisensa ja jatkuvuussuunnittelu huomioon. Vaihtoehtoisia toimitusketjuja yleensä ei ole mietitty. Sitä harvemmin, että ketkä ovat organisaation toiminnasta riippuvaisia. Varmasti tunnetaan kyllä niin kuin kriittiset asiakkaat, mutta tarkemmin ketkä kaikki ja esimerkiksi miten yhteiskunnan palvelut on yrityksen omasta toiminnasta riippuvaisia, niin siihen yleensä ei ole jatkuvuussuunnittelusta tai varautumisessa kiinnitetty huomiota. Ja käytännössä lähes kaikissa ei ole mietitty, että miten vakava häiriö, omassa toiminnassa oleva vakava häiriö oikeasti vaikuttaa omien kumppaneiden, alihankkijoiden tai toimitusketjun yrityksiin. Tähän tietysti on jos omassa toiminnassa on vakava häiriö, säteilee koko toimitusketju, se voi aiheuttaa jollakin ketjussa olevalla erittäin hankalan tilanteen, ja voi olla, että häiriön poistuttua sitä yhdestä toimijaa ei ole, tai on vaihtanut, luopunut omasta roolistaan kyseisessä toimitusketjussa, ja itse asiassa tekee ihan muille, sitä tuottaa muille palveluita. Eli tämä myös toimitusketjuun aiheutuvat ongelmat on hyvä tunnistaa, jotta sitten pystyy varmistamaan myös toipumisen. Sitten kun katsotaan päivittäistä toimintaa, niin tavoitellaan monesti sitä, että asiakkaat on tiiviisti sidoksissa ja omiin palveluihin, oman yrityksen tuottamiin palveluihin, eivätkä helposti joko pääse vaihtamaan tai ainakaan halua vaihtaa, eivätkä mieti vaihtoehtoja oman yrityksen tuottamille palveluille. Ja toisaalta kääntäen sitten monesti pyritään, tai tavoitteena on se, että itse ei olla muista riippuvaisia, mutta se jää yleensä tavoitteeksi. Sellainen toimittajan lukkiutuminen tapahtuu aika usein, ja siihen se ei ole tavoite. Tavoite saattaa olla ihan muuta käytännön toimien kautta siihen aika usein ajautuu. Se, mikä on todettava, että kriittisen infran toimijat arvioi, siellä yleisesti ottaen näitä asioita on arvioitu laajemmin. Ihan jo tietysti sen takia, että osalla se tulee sektorin viranomaisten velvoittavista määräyksistä. Ja sitten toisaalta siellä myös hyvin ymmärretään ja tiedetään se, että jos yhteiskunnalle tuottavat kriittiset palvelut ei toimi, niin se heijastuu laajalti ja se myös vaikuttaa sitten näiden yritysten maineeseen. Ja viimeinen kalvo, jossa on tuo yrityksen näkökulmalta, kun katsotaan asioita. Sitten kun katsotaan verkoston joko kriittisen infran näkökulmasta tai kun katsotaan yhteiskunnan näkökulmasta asioita, niin mitkä on ne kysymykset, joihin silloin yrityksen
tai organisaation on hyvä miettiä vastauksia. Ja toki silloin, kun katsotaan vain tätä omaa toimintaa, oman liiketoiminnan tai organisaation oman toiminnan jatkuvuutta, niin kysymys on, että mistä olemme riippuvaisia. Omat resurssit, kriittinen infra, toimitusketju molempiin suuntiin, kuinka pitkään ketjussa oleva häiriö kestetään, kuinka nopeasti toimitusketjussa olevat resurssit pystytään korvaamaan, tai toki tietysti ilman muuta se, että miten siinä omassa toiminnassa aiheutuva häiriö pystytään sitten korvaamaan. Sitten tarkastellaan sitä, että miten häiriö vaikuttaa omaan toimitusketjuun, joka sitten on merkityksellinen, niin kuin tuossa aikaisemmin tuli mainittua, niin sen kannalta, että se toimitusketju kokonaisuudessaan on käytettävissä, plus tietysti se, että näitä palveluita, omia tuotteita palveluita saadaan loppuasiakkaalle ja sitten yhteiskunnalle, niin tärkeä kysymys on se, että ketkä oikeasti ovat meidän toiminnasta riippuvaisia. Niin ylävirtaan tai alavirtaan, eli keneltä tulee meille jotain tai keneltä, kuka saa meiltä jotain, oli sitten palvelua, materiaalia, mitä tahansa, niin sen tarkastelu. Ja kuinka pitkän häiriön nämä meidän kumppanit kestää ja miten toimitusketjun toipuminen käytännössä tapahtuu. Milloin, miten, millä hinnalla toimitusketjussa olevat toimijat hakee vaihtoehtoisen ja käytännössä korvaa meidän organisaation toiminnan. Ja yhteiskunnan kannalta sitten tämä varautuminen ja yhteiskunnan resilienssiin liittyen, niin sen tunnistaminen, mistä meidän palveluista yhteiskunta on suoraan tai välillisesti riippuvainen. Erityisesti, mitkä on niin kuin yhteiskunnalle kriittisiä palveluita tai yhteiskunnan kriittisiin palveluihin vaikuttavia asioita, mitä me tuotetaan. Tämänkin osalta, miten ja millä aikataululla, millä kustannuksilla sitten meidän osuus tästä voidaan, on mahdollista korvata. Näin. Tämä on suhteellisen lyhyenä, tiiviinä keskinäisen riippuvuudesta. Yritys, koko toimitusketju, kaikki siinä olevat osapuolet, yhteiskunnan palvelut ja yhteiskunnan resilienssin varmistaminen myös vakavissa häiriötilanteissa.